Morjesta. Joo. Mä tiedän, mä en ole taas tehnyt 4 päivän video, mutta se johtuu siitä, että mä oon ollut tulossa kipeäksi. Mä oon ollut niin hiton väsynyt. Mä en ole jaksanut oikeesti tehdä yhtään mitään muuta kuin koneella ehkä kattonut jotain The Wire-sarjaa. Tosi hyvä sarja muuten. Siitä tulee myöhemmin juttua. Ei tässä videossa kuitenkaan. Ja tosiaan iski jonkinmoinen lootti. Onneksi nyt alkoi 4 päivän vapaa tai työttömyysputki taas, niin voi sitten vähän lepäillä. Ja näin poispäin. Mulla on ystävänä täällä mukana mynthäneitä. Nää on vielä salmiakkeja, nää on oikein hyviä tohon kurkkuun. Joo. Mutta se siitä meikäläisen jutuista. Mä oon tässä miettinyt, että ihmiset ottaa herneet nenää niin pienistä asioista. Ja joku, jos tiedätte suomenopimpi Juha Perälä, ja varmaan tiedätte mitä se sanoi, niin jotkut otti sen huumorilla, koska tietää, että Juha Perälä on periaatteessa hahmo. On se oikea ihminen, mutta se on hahmo. Niillä on 2 eri Juhaa periaatteessa. Niin. Jotkut otti tosiaan herneet nenään siitä, että tuli kauhea koho. Mä sanoinkin siellä kommenteissa, että jos et tajua, niin aamulypsy on 9% melkein varmaan jerry heittämistä, eli vitsiä. Ja 10% ehkä on totta. Niin. Mutta sitten on näitä ammattitietoja, jotka ottaa herneet nenään tonne ja syvälle. Joo. Mä en vaan tajua. Onko niistä trolleja? Onko ne oikeesti niin semmosia, että ne haluaa ottaa joka jutusta herneet nenää? Eikä halua edes ymmärtää sitä juttua. Koska itse henkilökohtaisesti pidin sitä juttua niin kuin, no ei se nyt niin hauska ollut. Olihan se vähän mauton läppä. Mutta kuitenkin. Joo. Tässä syvempää miettimättä. Toivotan teille hyvää viikonloppua ja toivottavasti te ette ole kipeänä. Kiitoksia, että katsoit videon ja joo, se on moro.